Olisiko mahdollista tällaista simulaattoria luoda VR-teknologialla? No olisi esimerkiksi, jos tästä tekisi kopion, joka olisi niin kuin, että siinä ei olisi näitä lasiseiniä, niin siinä 3D:ssä voisi harjoitella esimerkiksi suodattimien vaihtoa, koneen puhdistamista, lämmön talteenoton poisottamista, automatiikkaa ja kaikkea. Ja sitten tavallaan, koska laseja voi olla vain yhdellä henkilöllä kerrallaan, niin silloin muut vois katsoa tässä näin, että se olisi se sama kone ja samat järjestelmät, niin sitten siinä voisi niinku harjoitella sitä, että kyllä ainakin siitä mun mielestä olisi niinku hyötyä sitten. Esimerkiksi lämpöjakokeskus, omakotitalon lämpöjakokeskus. Omakotitalon Mikä voisi olla virtuaaliteknologian rooli opetustarkoituksissa? No tässä tapauksessa mä näen, että vaikkapa tässä noin lämpöjakohuoneessa, että kun opiskelijoille pitää saada vaikkapa enemmän kokemusta ja myöskin että diagnoosi ja diagnoositarkastus ja noin osaaminen. Ja tässä tapauksessa, että jos tehdään tuo virtuaaliseksi, että opiskelija pystyy korjaamaan ja toistamaan, että korjauksessa. Noin. Ja minun mielestäni tämä on tosi hyvä ja tosi hyödyllinen vaikkapa teknologia. Kiitos.